moi kaikille. Elikkäs moi. Näettekö te noin? Nää. Eli siis me ollaan meillä. Ja mä sain tämmöset lauantaina. Ja siis tähän videoon varmaan tulee ihan sikana kysymyksiä, että mistä sait ne ja niin, mut silleen jännästi. Elikkäs Myllystä ostin Turusta. No niin, mut kyllä silleen niinku esim. Noi oli erityisesti Claes ja ne oli alennuksessa siellä, eli ton malliset maksoi mustana ja valkoisena pelkästään niinku 15 €, mut ne toisen tapasit ne mitkä pinkkupeskulla tiedätte kai. Jos ootte kattonut pinkkupeskuvideoita, niin te kyllä tiedätte, niin ne maksoi niinku jotain 25 € tai 30, mä en muista ihan tarkalleen. Elikäs, aloitetaan tätä videoa. Eli siis niinku huomenna tulee kans video. Koska huomenna joulukuun 1. päivä, mä laitan tekemään sitä joulukalenteria. Niin, ja siis mä oon ehkä sit huomenna siinä ekas. Niin. Ehkä Mä menen ensin mun toiselle kaverille, ehkä, ja sitten... Ja niin. Niin, ja sit se tulee ehkä meille taas. Ja sitten ne vois tulla ehkä joku muukin. En mä tiedä ketä. Niin sit silleen niinku, et sit me voitais kuvata jotain jännää. Ja siis sille ei varmaan mitään aihetta sillä videolla. Tai mikä eka joulukalenteri? Elikkäs ensimmäinen luku on huomenna, ja siis me tehdään se karkin maistelua. Ja sit ehkä tulee jossain Elikkäs se on semmonen, elikkäs sun täytyy antaa kaverille karkkia, ja sen täytyy arvata mikä karkki se on. Ja siis jossain vaiheessa me ehkä kuvataan meillä pipareitten leipomista. Niin. Sit jossain vaiheessa kun molemmilla on rahaa. Niin, tietääkö rahaa? Tiedätkö rahat ei kasva puussa? Niin. Ja sit kun sitä rahaa saa niin ihan sikana mä saan menee rahaa. Esimerkiksi mä käytin 40 markkinoilla. Mulla on vieläkin niitä rahaa jossain. Oikeesti paljon niitä jossain. Mulle ei. Mut ei sulkaan jäänyt kyllä tai vähän yli 10 € sieltä. Yli 20. Mä käytin 40. Kaikki rahaa. Mut kuitenkin siitä pitää maistella karkkeja. Ja sit, niin. Miten tuo mihin lukuun se pipareitten tekeminen tulee? Eli No varmaan kakkoslukuun tulee se piparileivonta. No et sit jos toinen nostaa piparitaikin ja toinen nostaa se jutun mitä siihen päälle saa pistää. Eli sitä... Ne maksaa niinku melkein saman verran. Tuo piparitaikin maksaa 2,50. Ja se toinen maksaa 2,50. Ei vaan se maksaa 2,30 €. Elikkäs juu. Ja siis mennään kunnon videoon. Joo. Elikkäs tähän toiseen tai tän videon perään tulee toinen video. Ja siitä tulee valmistun joulukuuhun video. Siis tää oli vaan ilmoitusluontoinen asia video. En vastaisi. No paitsi ehkä yhdellä tyypillä. Mikä on siellä? Viikos. Mä tuun sinne pian. Miten niin? Jos mä... Ja siis tää video oli tässä. Nähdään seuraavassa videossa mikä tulee pian. Moikka! Moi moi!